Photos of Battles. Tämä on paikka, jossa ihmiset postaa jonkinnäköisen kuvan ja kaikki muut ihmiset taistelee siitä Photoshopin avulla, että kuka saa sitä kuvasta niin kuin hauskimman. Ja me joinataan tähän battleen tänään. Me lähdetään sotaan. Tää on easy. Tää on niin helppoa, että mä en tuu käyttämään itse Photoshopia, koska mä en osaa. Jos te kuvittelette, että mä näin niinku vaivaa videoiden tekemiseen, että mä ensinnäkin ostaisin Photoshopia ja sitten mä käyttäisin pari tuntia siihen, että mä opettelisin perusjutut siitä ohjelmasta, niin ei, te ootte väärässä. Me mennään siitä, mistä aita on matali. Mä annan kaikille muille pikkusen tasotusta, nimittäin mä tuun muokkaamaan kuvia Sony Vegasilla videoeditointiohjelmalla. Se on ainut, mitä mä saan käyttää. Mistä mä tiedän, että tää on liian helppoa mulle, niin mä tiedän, että te ootte siellä. Te ootte mun puolella. Painakaa tykkäystä ja tilatkaa varsinkin tää kanava, niin mä tiedän. Te ootte mun puolella tässä sodassa. Otetaan vaikka täältä niinku suosituimmat postaukset, ehkä vaikka viime kuulta. Niin, ihan tämmönen normaali arkipäivässäkin nähtävä aurinkovoimalla kulkeva ajoneuvo. Mikä tuo on? Anteeksi nyt vaan, mutta miten tuo ihminen mahtuu tuonne? Jalkatila on runsaasti, yhtä paljon kuin turistiluokassa. Joka kuvassa mä tuun ensin itse muokkaamaan sitä kuvasta jotain, jonka jälkeen me katsotaan sitten muiden ihmisten muokkaamia juttuja. Joten otetaan tää talteen. Ihan ekana mitä mä teen, niin mä niinku otan tän todella hämmentävän näköisen ajoneuvon pois tästä kuvasta. Tää on niinku tää hyvin mielenkiintoinen vaihe. Mä niin toivon, että sulla on ilmastointi siellä vehkeessä. Noniin, siinä meillä on ajoneuvo. Mä lähden niinku etsiä ihan niinku Star Wars. Otetaan joo, tämä. Tää on jo periaatteessa täydellinen tähän. Mitä pidätte? Eikö se ole täydellinen? Imperiumin taisto? Pah! Ei mitään sellaista kuin Solariumin taisto! Ehkä toi on joku tämmönen niinku hätäpoistumiskapseli jostakin aluksesta. Mut katsotaan nyt, mitä muut ihmiset on saanut aikaa. Tälle kaverille lentelee kyllä pikkuhilut joka paikasta. Tää piristää tuota katukuvaa aika lailla. Haluaisin kuulla, kun tää katusoittaja soittaa tuolla pipu pipu pipu. Luovaa kyllä. Onko se hienompi kuin mun kuva? Nah. Noniin, tätä mä just tarkoitan. Minne ne jalat menee? Ehkä toi kaveri onkin joku taikuri ja se on sahannut itsensä kahtia, et se mahtunut tonne. Mikä tää? What is this happened? Where's my Lamborghini? Niin nyt se on evolvannut. Siinä on oikein ihmisen mittasuhteet. Tolta sen pitäisi näyttää. Ah, joku muukin on ajatellut tätä niinku tämmöstä intergalaksista teemaa. Ja joku on tehnyt tästä kyseisestä kuvasta Tetriksen. Ja siinä näkyy kaksoset. Toinen kääntelee rattia, toinen painelee polkimia. Ei, nää ei oo yhtään hienoja. Eikä mä oo yhtään harmita, että mä en osaa käyttää Photoshopia. Ei vaan yhtään harmita se, että jotkut mukamassa osaa tehdä paremmin kuin minä. Star Wars-teemalla mennään. Great minds think alike. Ja tässä näkyy Gilletten uusi 3 terän partahöylä. Huipputeknologialla varustettu. Sisältää ehkä ihmisen jäämiä. Tää on hyvä. Tää on kieltämättä ehkä yksi lemppareista. Ei! Mä en hyväksy sitä, että ihmiset on näin taitavia muokkaamaan kuvia. Nyt mä haluan tollasen pöydän. Mistä tollasen pöydän saa? Siinä on toi kupukin muutettu. Onks toi niinku joku akvaario tai joku laavalampu? Nyt me mentiin liian pitkälle. Tässä on aurinkovoimalla toimiva hevonen. Mä veikkaan, että on aika siirtyä uuteen kuvaan. Jessus! Siinä on puhelinmaski. 60-luvulta. Siis onko näitä oikeesti ollut olemassa? Kyllä niinku teknologia on mennyt ihan hyvään suuntaan, ainakin nyt kun alkaa miettimään. Ei tarvi enää pukea tollasta niinku jäätävää maskia, kun sä puhut puhelimessa. Jos tuommoista puhelinta käytti joskus, niin sai varmaan syytteen siitä, että on murhannut jonkun. Siis perjantai 13. Tää mulle tulee ekana mieleen. Lätkämaski. Jos tämän kaverin näkee jossain metässä, niin en mä ajattele ainakaan, että okei, se puhuu puhelimessa. It's done! Tää on niinku Pohjoismaiden paras maalivahti 60-luvulta. On pehmeitä pattia ja kuohkeita tukkaa. Ainut mikä näitä yhdistää, niin se on toi kammottava maski. Mä innolla ootan, mitä muut ihmiset on saanut aikaan tästä. Ähä? Näettekö? Suoraan kauhuleffasta. Jarmo, mitä sä teet? Puhun puhelimessa, kulta. Janitalta terkkuja. No mä en oo ite ihan varma, mikä tää on, mutta yhtä kammottava tämäkin. Miksi mä ajatellut naamiaisia? Sekin olisi sopinut niin hyvin tuo. Ja kirjaimellisesti The Mask. Somebody stop me! Ihmiset on kyllä luovia ollut tämän suhteen, mutta... Kyllä mä sanoin, että se mun maalivahti. Se on kans aika hyvä. Ei! Ei joku voinut ehtiä ennen mua. God damn it! No mutta toisaalta mulla on hienompi. What the? Ja sit tulee se piste, kun mennään taas vähän liian pitkälle näissä kuvissa. Seuraava kuva. Vauva, joka käyttää kasvomaskia. Mutta mitä ihmettä mä keksin tästä?
Jos sä näet tämän kaverin liitelemässä katolta toiselle, niin sä tiedät, että kaupunki on turvassa. Ei mitään hätää. Hän käyttää maskia. Kukistan nämä pahikset ja sit mä otan päikkärit. Nyt mä oon utelias. Mitä muut ihmiset on tehnyt tästä? Kanadassa vastasyntyneistä valmennetaan heti maalivahteen. No kato, pipo päässä joka säässä. No. Ja tässä te näette erittäin ylpeän isän. Onneksi olkoon perheenlisäyksestä. Hänestä tulee varmasti mallikansalainen, kun kasvaa, koska isä tykkää puhua puhelimessa paljon. Oh no. Baby Bane? Kaikkihan se tietää, että Batmanin arkkivihollinen on niinku vastasyntynyt vauva. Ulkokuori on kova, mutta sisimmiltään Bane on pieni vauva. Sitten on tehty jokin... Onks toi videopelihahmo? Mä en tiedä, mikä hahmo toi edes on. Siinä on kuva siitä, miten maskia pidetään oikein. Se on kasvomaski. Ei sun tarvi nähdä sieltä alta mitään. Pidä kasvot suojassa. Ah, mikä tää? Onks tää niinku tuo lapsi töihin päivä? Isällä on vähän tänään huono päivä töissä, että Älä tuomitse. Ja vauva Bane! Mä oikeasti tykkään siitä, että sillä on tuolla pipo päässä. Hemmetti, kun täällä jäätyy muuten. Ja nyt mä en tiedä, että mitä tästä sanoa. Mentiinkö tässä jo vähän liian pitkälle? Ehkä. No ehkä me nyt sit mentiin. Baby Yoda. Damn, kun ihmiset on niin hyviä muokkaamaan kuvia. Miksi mä en voi olla niin luova? Anteeksi, mikä tää on? Tätä kuvaa ei välttämättä pysty selittämään, mitä tässä tapahtuu, mutta varmaan hän on sitä mieltä, että etäopiskelu on vähän perseestä. Mitä tästä voi tehdä? Tadaa! Nyt mä oon antanut luovuuteni loistaa. Tää kissa on telinen voimistelija. Onko tää hauska? Ei välttämättä. Onko tää hyvin tehty? No ei välttämättä. Mikä tää on sitten? No mitä muut ihmiset on tästä tehnyt? Mikä on tämä? Yrittääkö toi kissa esittää olevansa ihminen vai mikä? Mä en ihan tajua tän kuvan pointtia, mutta tää on nähtävästi suosituin täällä. Ei, älä tee sitä! Se on virhe! Vie se sormi muualle! Nyt mä oon vähän katelin niille, jotka osaa käyttää Photoshopia. Miksi mä ajatellut itse tätä? Miks? Nerokasta. Miksi John Travolta aina? Mitä sä teet? Ei, come on! En mä tiedä, voiko näitä näyttää. Ei! Tämä on niinku evolvaa tää kuva. Okei, tää on ehkä taas mun lemppari. Mitä sieltä webbikamerasta oikeesti näkyy? Tää on niinku videopuhelu, siellä on Fluffy Butt, Lady Catterly ja Jenkins. Fluffy Butt heittäytyy vähän villiksi. Huono aika vakoilla. Totta kai täällä kissalla on OnlyFans-profiili. Pitää sitä kissamintoa jotenkin saada pöytään. Sitten taas mennään laukalle. Jos ei sitä rajaa ylitetty jo aikaisemmin, niin nyt se viimeistään tehtiin. Seuraava kuva. Tässä näette lumipöllön ja lumipöllön. Tää pöllö on nähnyt vähän elämää enemmän. Saan esitellä Hedwig ja... Hedwig! Mä en kuitenkaan lähde tohon niinku Harry Potter-teemaan, koska se mulle totta kai ensimmäisenä tulee mieleen valkoisesta pöllöstä. Mä en lähde siihen, mä aion tehdä jotain muuta kuitenkin. Siinä! Happy family! Nyt se on koko perheen iloinen hetki. Miksi on John Travolta? Älkää kysytkö. Joku on ehkä adoptoitu, en tii. Mitä? Muut on tehnyt. Totta kai ne banaanit. Miksi banaanit? Mä en ajatellut tätä aikaisemmin. Run, child! Gotcha now! Eiku, got your eye! Joku koittaa vähän sopeutua joukkoon. Siinä onnistumatta. Mä oon yksi teistä, hei! Älkää viittikö. Ja se Hedwig. Mä tiesin, että täällä on näitä. Pari loitsua ei vaan niinku oikein pelasta tuolta pöllöä enää. Hän on nähnyt liikaa. No joo, toi on se lintu, mikä kannattaa hankkia lemmikiksi. Se pysyy hengissä, kunhan sä pidät sen pakastimessa. Kun sä saat oivaltavan idean, ja se hehkulamppu syttyy sun pää yläpuolella. Ting! Niinku miksi luutnantti pöllö? Mistä tää tuli mieleen? You're a wizard, Harry! Hän ei tuu selviämään kotiin takaisin. Ei tule. Mennään seuraavaan kuvaan. Tää on niitä päiviä, kun internettiä voi vaan rakastaa. Kameleontti, joka pitää varsijousta ja miekkaa käsissä. Pelkästään tää kuva on jo huikea. Miten tästä nyt muokkaa yhtään mitään? Tää on jo täydellinen pelkästään näin. Okei, minne mä laittaisin sinut, arvon kameleontti?
Tää on niinku ultimaattinen boss fight. Jos te ette nähnyt Taru Sormusten herrasta leffat, niin te tiedätte mikä tää on. Tää on Kameleontti Smaug. Et tule hakemaan minulta mitään kultaa tai mitään muutakaan jalokiviä, hus pois. Lähepä vettää. Kuka ei voinut tehdä parempaa tosta kuin minä? Niin no. Come on! Come on! Ei. Liian hyvä! Liian hyvä! Ei voi olla. Miksi nää nyt kyllä kalpenee mun teos näiden rinnalla? Ai ja sitten vielä gameplay. Totta kai. Ei taas! Miksi? Miksi? Lopettakaa tää John Travolta -pusuttelu nyt joka paikassa. Kai te ootte nähnyt tän The Witcherin. Hyvä. Tiedätte sen kameleontin siellä. Tää sanotaan, että kameleontti pystyy naamioitumaan miksi tahansa. Miksi ei Mona Lisa? Valtakuntamme on turvassa. Ainakin nyt. Kersantti kameleontti palveluksessanne. Jos te ette nähnyt Avengers Endgameissa kameleonttia, niin se naamioitu vaan liian hyvin sinne. It's a trap. Okei. Okay. The Hidden Dragon. Todellakin oli piilotettu lohikäärme. Kesti vähän aikaa nähdä, missä se oli. Uusi Zelda-peli näyttää ihan kivalta. Se on sankari. Se on joka paikan sankari. Mitä ikinä se tekeekään, niin se vaan sankari. Ennen kuin mä poistun kameleonttina paikalta, niin pistäkää tälle videolle tykkäystä ja tilatkaa tää kanava, ette missaa uusia videoita. Tää oli hauskaa. Nyt mä muokkaan itteni pois tästä kuvasta. Kiitoksia, nähdään. Hei hei!